Mites se on? Siinä on kuvassa nyt sitten ratama verkkoperhonen. Taitaa olekin pursu. Saa enää tarkennusta enemmän. Emmäksi pitäisi mennä. Pystyn oikein menemään. No niin, Massikka 61 video taas kuvaa täällä Kivilaimen suolla ohkalla. Se Mäntsänä kunnassa. No niin, ja 14. päivä kesäkuuta. Hieno kuva tulee siitä. Lähemmäksi pääsi vielä. Oi joo, nyt se lähti.